Synnytyksen aikana voi liikkua ja kannattaakin liikkua, eli siinä alkuvaiheessa niin se, että nainen on pystyssä tai asennoissa, missä vauvan pää pääsee hyvin painamaan sinne kohdun suulle, niin se nopeuttaa sitä kohdun suun aukeamista. Eli kävely, nojailu, säkkituolin päällä lepäily, konttausasento, nämä on kaikki asentoja, mitkä on hyviä, ja se vauvan pää pääsee painamaan hyvin sinne kohdun suulle. Mutta siinäkin kannattaa taas kuunnella niin kuin sitä omaa itseä, ja toki kätilö opastaa siinä. Eli se ei ole mikään niin kuin jumppaharjoitus se synnytys. Joskus voi olla, että naisella on olettamus, että mä oon hirveän aktiivinen ja mä teen sitä ja mä teen tätä ja sitten mä teen tässä asennossa näin. Mutta synnytystilanteessa se saattaa mennä aivan toisin. Että voi olla, että äiti kokee olonsa hyvin uupuneeksi, väsyneeksi, niin silloin kylkiasento esimerkiksi on hirveän hyvä. Ja siinä voi sitten olla vaikka sen koko synnytyksen. Kätilö kannustaa aina vaihtamaan sitä kylkeä välillä tai puoliistuvassa tai miten se nyt hyvältä sitten tuntuukin. Mutta siinäkin pitää kuulostella sitä omaa oloa. Ja se saattaa muuttua tunnista toiseen. Ja voi olla, että mikään asento ei tunnu jossakin vaiheessa hyvältä. Sitten valitaan se asento, missä jaksetaan olla seuraavat 2 supistusta. Eli oman sen kehon signaalien kuuntelu on taas hirveän tärkeää.